kysy tietä uuteen Jerusalemiin. Kysy tietä taivaan kultakaupunkiin. Sinne Herra itse kulki ristin tietä vaikeaa. Eksyneille ihmisille uusi toivo aukeaa. Sano missä Jeesus tänään vaeltaa. Sano missä äänen armaan kuulla saa. Siellä missä pyhä sana saarnataan. Missä kaksi taikka kolme on hän heidän seurassaan. Taivaan tiellä onko siellä kulkijoita ollenkaan. Herran henki aina siellä, missä sanaa kuunnellaan. Missä kuormat lähimmäisten yhteisesti kannetaan. Missä Herran veren tähden synnit anteeksi annetaan. Onko matka vielä pitkä, mikä tiellä pelottaa? Eihän tietomallinen voi ketään meistä pelastaa. Siksi täytyy sanan voiman turvata. Kuolon virran yli kantaa Herran sana ainoa. Sano miksi ristiänsä kukin joutuu kantamaan. Pääseekö mun sielu koskaan tältä taivaan satamaan? Aamuruskon koitteessa seisoo Jeesus rannalla. Hänen kanssaan saamme kerran uutta virta veisata. Hyvää itsenäisyyspäivää ja rauhaa teille kaikille. On suuri asia se, että olemme Jeesuksen omia, pelastettuja ja kutsuttu omistamaan se perintö, mikä pyhillä on valkeudessa. Tänä päivänä monet ihmiset tämän koronan keskellä kokevat suurta ahdistusta. Ja se ei oikeastaan ole ihme, kun Raamattu puhuu ja Paavali kirjoittaa siellä, että ihmiset vaeltavat ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa. Meillä on toivo. Me tiedämme sen noissakin lauluissa, mitä Raili tuossa lauloi, niin se on niin mahtava toivo. Toivo minun sydämeni oikein riemastuu joka kerran. Ja sielun vihollinen tahtoo riistää meiltä sen toivon näkymän. Niin, että me katselemme vain niitä olosuhteita ja sitä omaa pientä elämäämme, millainen se on. Ja kuitenkin taivaassa on Jumala, joka ei ainoastaan näitä suuria koko maailman asioita tarkastele. Joku on sanonut, että onko oikeastaan Jumalalla mielenkiintoa edes tämän pikkuisen tellusplaneetan asioihin puuttua, kun koko maailman kaikkeus on täynnä sellaisia maailmoja, joista me emme mitään tiedä. No, Jumalalla on ihan yksityistä ihmistä varten suunnitelma,
ja hän valvoo sen suunnitelman toteutumista. Jopa tosiaan on meidän päämme hiuksetkin luettu. Jumala on tiennyt sen, montako hiusta multa tuolta päälaelta on jo pudonnut. Hänen rakkautensa ei ole näistä kiinni. Kun me ajattelemme tätä Suomen itsenäisyyttä, niin minä olen monta kertaa miettinyt, mikä siunaus sillä on ollut. Nimittäin jos ei sitä itsenäisyyttä silloin 103 vuotta sitten olisi tullut, niin olisiko meillä ollut vapautta evankeliumia julistaa kotimaassa ja olisiko mahdollista ollut lähettää lähetystyöntekijöitä semmoisia määriä, kun täältä on lähtenyt tuonne maailmaan. Moninkertainen määrä uskovia on tuolla lähetyskentillä on löytänyt pelastuksen. Ja tosiaan taivas yksin tietää, mikä on se siunaus, joka on kanavoitunut tämän meidän pienen maamme kautta. Tuo ensimmäinen laulu oli Carlos Hyvännön tällainen sydämen laulu. Kun Israelissa silloin niinä vuosina, kun Carlo vielä oli elossa, kävimme ryhmän kanssa aina siellä Tiberiaksessa häntä tervehtimässä. Hän piti meille puheen ja aina toivoo, että me laulaisimme tuon laulun. Siinä on jotakin hänen elämästään. Jos olette lukeneet sen Orpo Olavin koettelemukset ja sitten Tienraivaajan, niin te ymmärrätte, että Jumala kasvattaa ihmistä palvelukseensa monella tavalla. Täältä Pohjois-Savosta se Carlo oli kotoisin ja hänen elämänsä lähtökohdat oli huonot, mutta monta kertaa, kun ihminen epäonnistuu valinnoissaan, niin hän syyttää sitten niitä lähtökohtiaan. Carlolla olisi ollut oikeastaan aihetta sanoa, että oli huonot eväät, mutta se kasvatti hänessä sellaisen määrätietoisuuden, että hänestä tuli tosiaan merkittävä Jumalan sankari. Ja kuitenkin se oli näin, että kun Carlo lähti vuonna 1947 sinne silloiseen Palestiinaan, Israeliahan ei vielä ollut, niin oli vain yksi suomalainen saarnaaja, joka ymmärsi häntä. Se oli Jyväskylän seurakunnan pastori Väinö Faaler. Ja muut sanovat, että ei sinne tarvitse lähteä. Ihan hullu mies olet, kun muutama vuosi on enää eläkeikään aikaa sulla ja sinne lähdet haihattelemaan. Mutta vuosikymmenien varrella haihattelijasta tuli Jumalan mies, jota arvostettiin yli kaikkien seurakunta- ja kirkkorajojen. Ja minä uskon, että Carlon tämä tili, jos sanotaan näin taivaassa, niin se on erittäin merkittävä. Muuten Jumala hoitelee näitä asioita sillä tavalla, että hän huolehtii pienestä ihmisestä. Ennen kuin menen tuohon asiaan, joka minun sydämelläni on, niin muistin tuossa muutama päivä sitten yhden tämmöisen tapauksen, joka on kirjoitettuna tässä Suomen Vapaan sisälähetyksen 50-vuotishistoriikissa. Siinä on tämmöinen tositapaus köyhän evankelista parin joulusta. Jossakin syrjäseudulla, minä en muista tarkkaan, oliko siinä näitä yksityiskohtia, siellä oli tämmöinen tilanne, että joulu lähestyi. Tämä lapseton pariskunta, jotka ilman palkkaa siihen aikaan, niin kuin evankelistat kulkivat, niin se oli hyvin ankean oloinen. Ei ollut rahaa eikä ollut oikeastaan paljon mitään. Ja sitten joulun alla kuului ulko-ovelta, sieltä portaalta kuului koiran haukahdus.
Ja he menivät katsomaan, niin siellä oli koira. Koiralla oli hampaissaan laukku. Ja siinä laukussa oli aikamoinen köntti, monta kiloa lihaa. Se oli jouluenkeli. Harvinainen jouluenkeli, joka tuli taloon. Ja se jäi taloon. Oli monta vuotta tämän pariskunnan luona. Ei tienneet, mistä se on tullut se koira, eikä se osannut kertoa. Eikä tosiaan tiennyt myöskään, että mistä se oli saanut sitä lihaa. Sitten vuosien päästä se kerran vain lähti jälleen, eikä tullut enää takaisin. Minä aion nyt teidän kanssanne tarkastella vähän toisenlaista taivaan enkeliä tai enkeliolentoa. Näitähän on monenlaisia, mutta loppujen lopuksi tärkein sanoma kuitenkin Raamatussa on meidän Herramme Jeesus Kristus. Mutta minä luen Hesekiilin kirjan ensimmäisen luvun ihan tähän aluksi ja sitten siitä jotakin sanon. 30. vuotena, 4. kuun 5. päivänä minun ollessani pakkosiirtolaisten joukossa Kebarjoen varrella taivaat aukenivat ja minä näin Jumalan näkyjä. Kuukauden 5. päivänä kuningas Joojakinin pakkosiirtolaisuuden 5. vuotena Jumalan sana tuli pappi Hesekielille Buusin pojalle Kaldean maassa olevan Kebarjoen varrella. Hänen päälleen tuli siellä Herran käsi. Minä näin, kuinka pohjoisesta tuli myrsky, suuri pilvi ja välkehtivä tuli. Pilveä ympäröi kirkkaus ja tulen keskeltä näkyi jotakin hehkuvan metallin kaltaista. Keskellä hehkua näkyivät 4 olennon hahmot ja ne näyttivät tällaisilta. Niillä oli ihmisen hahmo, mutta kullakin niistä oli 4 kasvot ja kullakin 4 siipeä. Niiden jalat olivat suorat ja niiden jalkaterät kuin vasikan sorkat, ja ne välkkyivät kuin kiillotettu vaski. Niillä oli ihmiskädet siipiensä alla 4 puolella, kaikilla 4 oli kasvot ja siivet joka puolella. Niiden siivet koskettivat toisiaan. Olennot eivät kääntyneet kulkiessaan, ne kulkivat kukin suoraan eteenpäin. Niillä oli kasvot kuin ihmisellä. Mutta oikealla puolella kaikilla 4 oli leijonan kasvot, vasemmalla härän kasvot ja niillä 4 oli myös kotkan kasvot. Sellaiset olivat niiden kasvot. Niiden siivet olivat levällään ylöspäin, kullakin oli 2 siipeä, jotka koskettivat toisen olennon siipeä ja 2, joilla ne peittivät vartalonsa. Kukin niistä kulki suoraan eteenpäin. Minne henki tahtoi kulkea, sinne ne kulkivat. Kulkiessaan ne eivät kääntyneet. Olennot näyttivät tulisilta, palavilta hiililtä. Olentojen välissä liikkui jotakin tulisoihtujen kaltaista. Tuli loisti kirkkaasti ja siitä lähti salamoita. Olennot kiitivät edestakaisin ja näyttivät salaman leimauksilta. Kun katselin olentoja, minä näin, että olentojen vierellä maassa oli 1 pyörä jokaiseen 4 suuntaan. Pyörät olivat näöltään ja rakenteeltaan krysoliitin kaltaisia ja kaikki 4 olivat samanmuotoiset. Ne näyttivät rakenteeltaan sellaisia kuin pyörän sisällä olisi ollut toinen pyörä. Kun ne kulkivat, ne voivat liikkua 4 eri suuntaan, eivätkä ne kääntyneet kulkiessaan. Pyörien kehät olivat korkeat ja pelottavat, ja kaikki 4 kehää olivat joka puolelta täynnä silmiä. Kun olennot kulkivat, pyörät kulkivat niiden mukana, ja kun olennot kohosivat maasta, kohosivat myös pyörät. Minne henki tahtoi kulkea, sinne olennot kulkivat, minne vain henki tahtoi kulkea. Pyörät kohosivat niiden mukana, sillä olentojen henki oli pyörissä. Kun olennot kulkivat, kulkivat pyörätkin, ja kun ne seisahtuivat, seisahtuivat pyörätkin. Kun olennot kohosivat ylös maasta, kohosivat pyörät niiden mukana, sillä olentojen henki oli pyörissä. Olentojen päiden yllä näytti olevan taivaan vahvuus kuin pelottavaa jääkristallia, joka kaartui päiden yläpuolelta. Taivaan vahvuuden alla olentojen siivet olivat suurina, toinen siipi toista kohti.
Kullakin oli kaksi siipeä, jotka peittivät sen ruumista yhtäältä ja kaksi, jotka peittivät sitä toisaalta. Kun olennot kulkivat, minä kuulin niiden siipien äänen kuin suurten vetten kohinan, kuin kaikki valtian jylinän. Meteli oli kuin sotajoukon pauhua, kun ne seisahtuivat, ne laskivat siipensä alas. Minä pysähdyn tähän ja palaan sitten tuossa myöhemmin. Minä luulen, että monet teistä olette lukeneet tämän Raamatun luvun. En tiedä, oletteko koskaan kuulleet kenenkään puhuvan tästä. Minä en ole kuullut. Minä olen muutaman kerran puhunut joskus semmoisena parikymppisenä ensimmäisen kerran. Ja jos te kysytte minulta, että ymmärränkö minä tämän, niin minä sanon, että en minä sitä ymmärrä. Mutta siitä huolimatta minusta on tässä jotakin sellaista, joka kiehtoo minua ja jotakin, jonka minä uskon meitä pystyvän rakentamaan. Nimittäin Raamattuhan on rakennettu sillä tavalla, se ei ole ihmisten suunnittelema kirja, se on Pyhän Hengen antama ihmisille, jotka kirjoittivat ja puhuivat, mitä saivat Jumalalta. Ja Paavali kirjoittaa meille siellä Uuden testamentin kirjeessään, että jokainen kirjoitus, meidän Raamattuumme on lisätty, joka on syntynyt, mutta sitä joka sanaa siinä ei ole alkutekstissä, vaan se kirjoitus, se viittaa nimenomaan Vanhan testamentin kirjoituksiin, jotka olivat siihen aikaan olemassa, koska Vanha testamentti oli juutalaisten, se oli Jeesuksen ja se oli apostolien Raamattu. Ei muuta Raamattua ollut. Sitten vasta apostolit aloittivat tämän tradition, jossa meille sitten kirjoitettiin Uusi testamentti. Ja minua harmittaa oikeastaan se, että on sellainen ajatus monella uskovaisella, että ei tarvitse lukea Vanhaa testamenttia. Minä olen Vanhan testamentin äärellä, minä olen viettänyt äärettömän siunattuja hetkiä ja toivon, että tämäkään ei tuota teille pettymystä. Nämä olennot, nämä ovat osa sitä taivaallista, tällaista salattua maailmaa. Mooses kirjoittaa siellä Jumalan sanat viidennessä Mooseksen kirjassa, en käy sitä lukemaan ajan voittamiseksi. Hän sanoi, että se mikä on salattu, se on Jumalan. Mutta se mikä on ilmoitettu, se on ilmoitettu meille ja meidän lapsillemme, että me pitäisimme kaikki tämän lain sanat. Ja tämä kuuluu nimenomaan siihen osaan Raamattua, joka on eräällä tavalla niin kuin hämärän peitossa. Ja minä en yritäkään edes selvittää tätä, että mitä nämä olennot ovat. Päinvastoin minulla on sellainen riemullinen ajatus, että kerran kun minä tulen taivaaseen, niin minä saan nähdä nämä. Ehkä minä saan haastatella vielä heitä siellä ja tosiaan saan kuulla, mikä heidän tehtävänsä on ollut. Mutta näissä olennoissa on jotakin sellaista, joka puhuttelee meitä. Ja Raamatussa, erityisesti Hesekiilin kirjassa, on paljon tällaista esikuvallista. Esimerkiksi siellä, kun katsotaan sitä temppeliä sieltä luvusta 40, onko se 2-3, mistä se alkaa, sinne 47, niin eihän sellaista temppeliä ole koskaan ollut. Eikä todennäköisesti edes tuo 1000-vuotisen valtakunnan temppeli ole sellainen, jossa se korkeasti pyhä alue on 2 kilometriä kanttiinsa. Mutta siinä on valtavat esikuvat, jotka puhuvat meille ja ne riemastuttavat meitä, kun me katselemme niitä lunastuksen valossa. Ja tästä valosta me myöskin voimme tarkastella näitä 4 olentoa. Niillä oli ihmisen hahmo. Ja minä väitän ihan lähtökohdaksi sellaisen, että näissä on esikuva siitä, millaisia meidän ihmisten tulee olla. Se mikä näissä on,
semmoista, joka on erilaista kuin mitä me toisissamme näemme ja itsessämmekin, niin ensinnäkin näillä oli 4 kasvot. Sitten niillä oli kullakin 4 siipeä. Niillä oli myöskin semmoiset jalat, joita ei meillä ole. Ne oli kuin vasikan sorkat, suorat. Ja siinä tulee tosiaan meidän tämmöinen logiikkamme ja järkemme vastaan ja sanoo, että eihän ne voi millään kuvata meitä ihmisiä. Mutta kun me alamme tarkastella näitä asioita, niin ensinnäkin meille kerrotaan vapahtajastamme Jeesuksesta 4 evankeliumin kautta. Ja nämä 4 evankeliumia, nämähän ovat sellaisia, jotka Raamatun tutkijat ovat oikeastaan sitten kuvanneet sillä tavalla, että jokainen näistä evankeliumeista kuvaa Jeesuksen omasta näkökulmastaan. Luukas on nimenomaan ihmiskasvoinen Jeesus. Siellä kerrotaan, kuinka hän syntyi, kuinka enkeli ilmoitti Marialle jo ennen hänen syntymäänsä ja kuinka Jeesus eli ihmisenä, 12-vuotiaana oli pyhäkössä ja kuinka hän vaelsi ihmisten parissa. Oikein tällainen ihmisläheinen kuva Jeesuksesta ja kuinka hän sitten kuoli meidän puolestamme ja kun hän nousi sitten taivaaseen ylös noustua, niin hän ojensi kätensä siellä Öljymäellä ja siunasi heitä. Erittäin vahva ihmiskuva syntyy Jeesuksesta. Matteus kuvasi Jeesuksen juutalaisten kuninkaana. Ja tuo Juudan jalopeura, sehän on juutalaisen kuninkaan tällainen tuntomerkki ja se on Israelissa käsite suorastaan juutalaisten keskuudessa. Eli Jeesuksella oli myöskin tämän kuninkuutensa vuoksi, hänellä oli leijonan kasvot. Markus kuvaa Jeesuksen ihmisten palvelijana. Ja nämä Raamatun tutkijat ovat antaneet tälle Markuksen evankeliumille sellaisen kuvan kuin härkä. Härkähän oli siihen aikaan, se oli tällainen ihmisen uskollinen palvelija. Kaikki se semmoinen voimaa vaativa, jossa tänä päivänä on koneita, niin sen teki härät ihmisen palveluksessa. Ja sitten kun se härkä oli palveluksensa suorittanut, sitten se teurastettiin ja härkä oli myöskin uhrieläin. Siinä on yksi kuva Jeesuksesta. Johanneksen evankeliumin kuva Jeesuksesta on se, että se on niin kuin kotka. Se alkaa korkealta alussa. Siellä sana oli Jumala, Jumalan tykönä. Ja koko se Johanneksen evankeliumi on korkea lentoista. Siinä on kotkan kasvoinen Jeesus. Mutta miten sitten tämä sopii tähän kuvaan, jos se tarkoittaa meitä? Minun mielestäni se on kuitenkin näin, niin kuin siellä sanotaan Uuden testamentin puolella Paavali kirjoittaa, Kristus teissä, kirkkauden toivo. Me näemme itsessämme ja me näemme toinen toisessamme, me näemme vaan tällaisen tavallisen ihmisen. Varsinkin tällä syrjäseudulla asuvat ihmiset, niin kuin minäkin Kainuun Korvesta olen lähtöisin, niin ei meillä kovin suuria ajatuksia itsestämme ole. Me olemme vaatimatonta väkeä ja siinä mielessä tämmöisiä kasvoja, leijonan kasvoja ja kotkan kasvoja ja näitä ei meillä sillä tavalla ole. Ja kuitenkin on näin niin kuin tuolla Viipurissa tällainen saarnaaja, helluntaisaarnaaja Mikko Pietarinen aikanaan ennen sotia. Hän oli junassa matkustanut kirkkoherran kanssa. Ja kirkkoherra oli vähän käärmeissään helluntailaisille ja niin kuin siihen aikaan oli valitettavasti aika tiukat tämmöiset välit ja loppujen lopuksi mitään syytä ei ole meillä kansanmatkaajiamme ruveta sormittamaan
jos ollaan saman päämäärään matkalla, niin meidän pitäisi rohkaista toisiamme niin, että päästä sinne perille. No joka tapauksessa siellä sitten tämä kirkkoherra oli sanonut tälle Pietariselle, että te helluntalaiset, te olette aina kun lento on lähdössä. Niin tämä Pietarinen oli sanonut, että niin me ollaankin, että kun Jeesus tulee, niin lentoväki lähtee ja jalkaväki jää. Meissä uudessa syntyneissä uskovaisissa, meissä on tämä kotka myöskin. Me tiedämme eräänä päivänä tulevamme hallitsemaan Kristuksen kanssa tänne maan päälle 1000 vuodeksi. Ei se mikään ihan vaatimaton asia ole. Ja tosiaan meidät on kutsuttu palvelijaksi palvelemaan ja jopa antamaan henkemme sitten siinä palveluksessa. Minä esimerkiksi apostoleja monta kertaa olen ajatellut ja verrannut itseäni. Minä en ole niin syvästi, vaikka olen nuoresta asti evankeliumia julistanut ja seurakuntia palvellut, en minä niin syvästi ole kuitenkaan samaistunut Kristukseen, että minä niin kuin ensisijaisena päämääränä pitäisin sen, että olisi hienoa kuolla marttyyrikuolemaa, vaan sitä haluaisi pysytellä hengissä ihan ja kohtalaisen tämmöistä tavallista elämää elää. Mutta sitten, kun emme tiedä tulevaisuutta, niin ei tiedä vaikka vielä sellaisia vainoja joudumme kohtaamaan ennen kuin Jeesus sitten tulee. Eli se myöskin tämä häränkasvoisuus tulee esille. Sitten näillä oli nimenomaan nämä sorkat. McIntosh, en tiedä oletteko lukeneet näitä 5 Mooseksen kirjan selitysteosta, jotka McIntosh on kirjoittanut. Minä nuorena ne luin ja ne on minulla hyllyssäni ollut vuosikymmenet ja aina sieltä jotakin joskus katson. Niin hän nimenomaan näistä puhtaista ja saastaisista eläimistä, kun hän niitä selittää, mihin ne viittaa ja mitä ne tarkoittaa, niin siellähän nimenomaan nämä puhtaiden eläinten, karjaeläinten ominaisuudet oli se, että niillä on halkinaiset, kokonaan halkinaiset sorkat. Eli aasia, hevonen ja kameli ja nämä, ne eivät sisältyneet siihen. Ja sitten toinen oli se, että ne märehtivät. Ja tosiaan niinpä sika esimerkiksi, vaikka sillä on kokonaan halkinaiset sorkat, mutta se ei ole märehtijä, niin se ei kuulu näihin puhtaisiin eläimiin. Ja hän selittää näin, että se sorkkien halkinaisuus, se tarkoittaa nimenomaan tällaista ratkirehellistä elämän asennetta ja vaellusta. Ja tässä ei paljon puhuta tästä, mutta joka tapauksessa ne on semmoisia ominaisuuksia, joita Jumala odottaa meiltä. Ja eräällä tavalla voidaan sanoa näin, että myöskin kanssa ihmiset, ihan pelastumattomatkin ihmiset, ne tietävät, miten meidän uskovaisten pitäisi vaeltaa. Ja joskus tuntuu siltä, että meidän on vähän vaikeampi tietää sitä sillä tavalla, kuin mitä ulkopuoliset tietävät. Sitten näillä oli siipiä, 4 siivet. Ja tässä on ihan mielenkiintoinen kuva. Niiden siivet olivat levällään ylöspäin. Toki meillä on joskus semmoinen tilanne, että meidän siipemme luupottaa aika lailla alaspäin, kun mieliala on semmoinen apea. Mutta Jumala tahtoo, että me tosiaan voisimme olla ylöspäin suuntautuvia ihmisiä, niin että se, mitä täällä maan päällä tapahtuu, se ei olisi tärkeintä. Niin kuin Kolossalaiskirjeen alussa Paavali kirjoittaa, että olkoon teidän mielenne siihen, mikä ylhäällä on, ei siihen, mikä on alhaalla maan päällä. Ylöspäin ne siivet. Ja siivet on oikeastaan ihan perinteisesti, ne on tässä hengellisessä esikuva maailmassa, ne on yhdistetty uskoon, puhutaan uskon siivistä. Ja minun mielestäni siinä on erittäin vahva esikuva, kun siinä ensinnäkin ne olivat ylöspäin ne siivet. Ne 2 siipeä olivat sellaisia, jotka koskettivat
toisen olennon siipeä. Ja minä olen kyllä kokenut näinä vuosikymmeninä, mitkä olen evankeliumia julistanut, niin minä olen kokenut erittäin merkittäväksi sen, että kun minä kohtaan uskon veljeä ja sisaria näin seurakunnassa, niin se uskon siipi, se koskettaa. Teidän siipenne koskettaa minun siipeäni. Ja me rakennumme yhteisestä uskosta, niin kuin Paavali siellä kirjoittaa. Eli se on yksi tällainen tärkeä meidän uskollemme. Ei semmoinen, että me vain omassa siinä pienessä piirissämme, me vain siellä sitten ihailemme näitä siipiämme, vaan että me tosiaan haluamme rohkaista toinen toistamme kilvoittelemaan täällä ajassa. Mutta sitten näillä oli myöskin sellaiset siivet, kaksi siipeä, joilla ne peittivät vartalonsa. No mitäs merkitystä niillä on? Niillä on erittäin suuri merkitys meidän uskovaisten elämässä. Kun ollaan ihan rehellisiä ja tunnustetaan se, millaisia me olemme, niin me koemme, että emme me Jumalan edessä oikein salonkikelpoisia ole. Mutta jos me uskomme Kristuksen lunastustyöhön, niin se usko antaa meille semmoiset siivet, joille me voimme peittää tämän raadollisuutemme. Ja me tiedämme olevamme täydellisiä Jumalan edessä. Ei omasta ansiosta, vaan sen tähden, että meidät on vanhurskautettu meidän vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen verellä. Meidät on tehty taivaskelpoisiksi. Ja minusta on hienoa, että meillä on tämmöiset siivet. Me voimme ylöspäin, Jumalaan päin pitää niitä. Me voimme koskettaa toinen toistemme uskoa ja vahvistaa ja rakentaa. Ja sitten meillä on myöskin sellainen usko, että me tämän raadollisuutemme keskellä, me voimme, niin kuin Paavali kirjoittaa siellä Roomalaiskirjeen 7. luvussa, että minä siis tämmöisenäni palvelen. Tämmöisenäni. Vihollinenhan ei haluaisi antaa meidän näitä, varsinkaan näitä siipiä pitää, vaan se haluaisi niin, että me tosiaan olisimme semmoisessa oravan pyörässä, että sitten kun sinä oot tuollainen, olet kasvanut siihen mittaan ja sitten sinä voit kelvata Jumalalle. Ikinä se ei sano, että no nyt sinä kelpaat. Mutta Jumala sanoo, että silloin kun vapahtajamme Jeesus Kristus meidän puolestamme kuoli, niin silloin meille avattiin tie sinne, ei vain sinne esipihaan, vaan kaikkein pyhimpään. Ja niin Jumala antaa meidän elää tässä Jumalan maailmassa jo nyt. Hengessämme, kun me näemme nämä asiat ja katselemme. Sitten näillä oli myöskin sellainen ominaisuus, jonka Paavali kirjoittaa Roomalaiskirjeen 8. luvussa kuuluvan Jumalan lapsille. Kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Se muuten ei ole mikään vähäpätöinen asia. Meille oli, silloin kun me tulimme uskoon, niin meille oli hyvinkin tärkeä tämä asia. Sitten matkan varrella joskus tulee näin, että tulee semmoinen arkiintuminen ja tosiaan jotenkin se ei ole niin kuin tärkein asia, että jokaisena päivänä Jumala saa johdattaa meitä. Mutta Jumala muistuttaa tämän esikuvan kautta, että minne vain henki vaati kulkemaan, niin sinne nämä olennot kulkivat. Ja meitä koskee se ihan sama. Jumalan henki tahtoo kuljettaa myöskin meitä. Ja jos me menemme sinne, minne Jumalan henki meitä johtaa, niin meistäkin pystyy tulemaan. Ja meistä tulee jopa näkyviin se, että me olemme tällaisia ihmeellisiä olentoja. Ja tuossa 13. jakeessa sanotaan, että kun ne kulkivat hengen johdatuksessa edellisessä jakeessa, eivätkä kulkiessaan kääntyneet. Se tarkoittaa varmasti nimenomaan sitä, että niin kuin ennen oli tällainen raittius, kilpakirjoitus, joku minun alaluukka iässä ja joku kainuulainen, kun oli
kirjoittanut sitten tällaisen niin kuin sloganin, joka voitti sitten tämän parhaan lausahduksen. Se oli sellainen, että raitis ja reilu, ei horju, ei heilu. Ja jos meidän elämässämme on näkyvissä tällainen Jumalan lapsina, niin me emme ole semmoisia, jotka menee tuulen mukana milloin minnekin päin, vaan tosiaan kulkiessaan ne eivät kääntyneet, kulkevat Jumalan hengen johdatuksessa. Ja sitten sanotaan tässä 13. jakeessa, että olennot näyttivät tulisilta palavilta hiililtä. Olentojen välissä liikkui jotakin tulisohtujen kaltaista, tuli loisti kirkkaasti ja siitä lähti salamoita. Me jokainen olemme sen sukupolven ihmisiä, ja täällä maalla varsinkin ollut semmoinen tilanne, että tulen kanssa on pelattu. Ei meissä pyromaaneja ilmeisesti ole, mutta kun on uuniin laitettu tulta, niin jos se lähtee kunnolla palaamaan, niin siinä vaiheessa, kun se alkaa olla hiilillä, niin se on jotakin sellaista, jota on oikein riemastuttavaa katsella. Siellä on nämä hiilet. Ne hohtavat melkein niin kuin läpikuultavaa lasia olisivat, ja sininen liekki palaa siellä. Mutta annapas olla, kun se sammuu se tuli ja hehku, niin jäljelle jää musta hiili, joka tahraa vain. Se on kuva siitä, millaisia me olemme, jos ei Jumalan henki saa meitä sytyttää ja pitää palavina. Ja tällä tavalla, jos meissä on tätä tulta, niin kuin näissä, niin sen huomaavat sivullisetkin. Yhtä aikaa minä muistan silloin, kun se herätysvaikutus oli sillä kotiseudulla, missä minäkin uskoon tuli, ja minun kotiväkeni ja aika suuri osa minun suvustani, niin ihmiset pelkäsivät meitä, että se tarttuu, tulihan tarttuu, jos siihen liian lähelle tulee, ne halusivat pitää etäisyyttä. Mutta Jumala tahtoo nimenomaan, että me olisimme palavia uskovaisia. Ja tosiaan meistä niin kuin näkyisi sitten ihan ulospäinkin. Sitten näillä oli vielä tällainen erikoinen niin kuin en sano, että se oli lisävaruste. Se kuului ihan oleellisesti siihen. Oli se pyörä, joka niiden kohdalla oli maassa. Täällä sanotaan vielä näin, että ne pyörien kehät olivat korkeat ja pelottavat. Ja niissä oli silmiä joka puolella. Minä olen tulkinnut sen ja ymmärtänyt näin, että siinä Jumala meitä muistuttaa siitä, että tosiasiassa elimme me miten tahansa tässä maailmassa, meistä jää jälki tähän maailmaan. Se jälki voi olla huono, mutta se voi olla myöskin hyvä. Ja se pyörä on korkea. Raamatussa on semmoinen käsite kuin elämän pyörä. En minä tiedä, onko näissä semmoinen, mutta se elämänpyörä on ainakin sellainen, että se ei pyöri monta kierrosta. Se pyörii vain sen yhden ainoan kierroksen, ja sitten kun se päättyy se kierros, niin sen jälkeen se nostetaan ylös maasta sen olennon kanssa. Ja me tiedämme, että me olemme sinne matkalla. Mutta nimenomaan tämä pyörä, sen viesti ainakin minulle on se, että meidän vaelluksemme on loppujen lopuksi, niin se on oikeastaan aika tärkeää. Me tiedämme sen, että uskon kautta me pelastumme Jeesuksen armon kautta, mutta Jumala on tarkoittanut, että me olemme Jeesuksen seuraajia. Me vaellamme sen uskon mukaan, mikä meillä on. Ja joskus minä muistan lapsena, kun meillä on lapsia ollut paljon kotona, niin äiti tuskaili, että pitäisi olla selässäkin silmät, kun ei aina nähnyt, että milloin tehdään mitäkin, pieniä lapsia oli. Tämä vaellus on sellainen, että siinä ei turhaan ollut niitä silmiä. Eli
on erittäin tärkeää, että me voisimme vaeltaa oikein niin kuin viisaat eikä niin kuin tyhmät. Ja sitten täällä on sellainen niin kuin loppukaneetti tässä luvussa. Kun ne kulkivat, niin niistä lähti sellainen ikään kuin kohina. Eli jos Jumala saa meissä vaikuttaa, niin ei se ihan huomaamattomana voisi se meidän uskomme olla. Jeesus sanoi, että ei ylhäällä vuorella oleva kaupunki voi olla kätkössä. Kyllä sen huomaa toisetkin. Mutta tavallaan kun tullaan siihen kysymykseen, että mikä näiden olentojen tarkoitus oli Hesekielille. Meillähän tämä on tämä esikuvallinen tässä, mutta mikä se oli Hesekielille? Minä luen tästä nyt sen, minkä minä jätin lukematta. 25. jae. Avaruudesta niiden päitten yläpuolelta kuului ääni. Seisahtuessaan ne laskivat siipensä alas. Avaruudessa niiden päitten yläpuolella oli ikään kuin valtaistuin, näöltään kuin safiiria, ja tällä korkealla olevan valtaistuimen kaltaisella istui ihmisen näköinen hahmo. Minä näin ikään kuin hehkuvaa tulenhohtoista metallia. Istuja ympäröi kehä ylöspäin siitä, mikä näytti hänen lanteiltaan, alaspäin siitä, mikä näytti hänen lanteiltaan. Minä näin kuin tulta, jonka ympärillä oli kirkas hohde. Tuo kirkas hohde oli näöltään kuin kaari, joka on pilvissä sadepäivänä. Sellaiselta näytti Herran kirkkaus. Kun minä sen näin, heittäydyin kasvoilleni ja kuulin äänen puhuvan. Se, miksi me olemme tässä maailmassa. Miksi meitä ei saman tien temmattu taivaaseen, kun me uskoon tulimme. Sen tarkoitus on nimenomaan tässä. Jumala tahtoo, että kun me elämme täällä ihmisten keskuudessa, ihmiset näkisivät meidät. Meistä tulisi eräänlainen katseen vangitsija, ja kun ne aikansa ovat meitä katsoneet, ne kuulisivat Jumalan puhuvan. Ja silloin heilläkin olisi mahdollisuus tulla tällaiseksi taivaalliseksi olennoksi. Amen. Herra, kiitos siitä, että sinä ruokit meitä sanallasi. Sinä avaat meille noita ihmeellisiä näkymiä. Anna sinä jatkuvasti meidän henkemme olla avoinna, niin että me voisimme Hesekielin tavoin katsella taivaallisia näkyjä. Voisimme saada rohkeutta ja voimaa kilvoitella eteenpäin. Herra, näkisimme myöskin lähimmäisissämme tämän saman ihmeellisyyden, mikä näissä olennoissa oli, niin että me voisimme heitäkin siunata. Ja myöskin näkisimme pelastumattomissa ihmisissä sen potentiaalin, kuinka sinä olet heidänkin puolestaan kuollut ja tarkoittanut, että hekin löytäisivät tämän saman pelastuksen. Siunaa sinä tätä seurakuntaa täällä, joka pitää yllä tätä evankeliumiliekkiä tällä paikkakunnalla. Herra, siunaa jokaista uskovaa, jokaista omaasi. Ja Herra, kiitos siitä, että annat myöskin ihan kunnankin kokea sinun siunaustasi ja menestystäsi näinä vaikeina aikoina ulkonaisesti, jota elämme. Ja Herra, anna sinä myöskin ihmisten kuulla sinun puhuvan tämän koronankin kautta. Herra, näin me siunaamme tässä toinen toisemme ja itsemme ja rukoilemme, että sinun työsi, jonka sinä olet aloittanut meissä ja koko maailmassa, sinun työsi menisi päätökseen pian. Ja Herra, kiitos siitä, että meillä on oikeus myöskin rukoilla, tule Herra Jeesus, tule pian jo noutamaan meidät luoksesi taivaan ilon ja kirkkauteen. Aamen. Kuulin
olin mä outona laksoissa maan. Määräni korkeinta kohti. Taivas mun valloitti kirkkaudellaan. Uskoni silmiin se hohti. Käyn halki valon ja myös pimennon. Polku on eessäni tuntematon. Sielussa kaipaus sammumaton. Tyyntyy vain kotona siellä. Herrani Jeesus mun kanssani käy, etten mä kulkisi harhaan. Häneltä saanhan, kun tietä ei näy, neuvon ja lohdunkin parhaan. Hän on mun linnani horjumaton, hän johto tähteni kirkkain on. Häneltä voimansa taisteloon, etten mä uupuisi tiellä. Veresi kautta, oi vapahtajain, minua nostat ja kannat. Sydämeen rakkautes lämpimän sain, siunauksen mullekin annat. Miksi nyt pelkäisin laksoissa maan? Golgatan voitossa voiton mä saan. Sieluni vahvistu taistelemaan. Kestä, oi hetkinen vielä. Kaukaa jo siitä mun määräni oi, kultaiset kunnat ohtaa. Taivainen häälaulu sielussa soi, Jeesus mua kotiin johtaa.